yksosasta on rajannut savea tänne hirveet kasat, että mikä täällä on meininki, niin kerropas vähän. Tässä on tämmönen BMX Racing-rata, eli tää on pienoismalli oikeastaan isosta ulkona olevasta BMX Racing-radasta ja kyseessähän on olympialaji. Ja täällä messuilla me annetaan lasten kokeilla lajia, täällä on yleisön koeajoja ja sitten meillä on kilpailuja. Et meillä on näytöskisoja, jossa on mukana ihan Suomen huippuja ja myös Latviasta ja Virosta osallistujia. Et ihan laidasta laitaa. Potkupyöräilijöistä niinku S-mitalisteihin on täällä radalla tämän viikonlopun aikana. Kuinka pienet teillä käy ajaa tuossa radalla, kun mä katsoin, että teillä on aika pieniä pyöriä tuolla jemmassa? Niin... No 2-vuotiaasta ylöspäin on tarkoitus ajattaa tänä viikonloppuna. Ne menee aika paljon hitaampaa ne 2-vuotiaat kuin sitten ne isot miehet ja naiset. Joo. Miten monta kuutiota tähän tuotu hiekkaa? On aika paljon tässä. Tässä on noin 150 kuutio hiekkaa. Meinaatteko sitten vielä kerätä lakaseen ne viikonlopun jälkeen sunnuntai-illaksi puhtaaksi? Joo, vähän koneellista apua otetaan, niin se menee kyllä. Okei, miten se, mä haluaisin nähdä, kun tuo kuvaaja lähtisi ajaa kerran tuon radan ympäri, niin olisiko se mahdollista päästä tuohon pyörän selkään? Kuvaaja on totta kai, joo. Otetaan tosta varusteet. Tossa on BMX-pyöriä ja sitten on full face -kypäriä ja ne on niinku minimivaatimukset, että pääsee ajaa. No tehdään silleen. Joo. Mä otan sen kameran ja sä pääset. No niin, kypärää päässä ja... No en mä tiedä, katsotaan miten tässä käy. Satula on tuolla tosi alhaalla sen takia, että siinä ei ole tarkoitus istuskella. Et vaan silloin kun sä niinku lepäilet ja kattelet kun muut ajaa, niin sä istut satulassa. Radalla seistään. Okay. Ja kun radalla on poppuja, niin sä tarvit jouset. Ja ne jouset on nää ja nää. Eli kroppa valuu alas, sun pitää niinku pää menee samassa tasossa ja jalat ja kädet joustaa alla. Pyörä menee siellä. Tässä on pelkästään takajarru. Ei mitään jalkajarru tietenkään. Okay. Joo. Ja yritän mennä rentona. Okay. Niinku, tässä on aika äkäiset nämä muodot, niin ne töksähtelee, jos sä jännität kauheasti. No mä koitan varovasti eka yhden kierroksen ja katsotaan miten se käy. Voit lähteä tuosta noiden pienten tyttöjen perään vaikka, niin talutetaan tuohon kunnan päälle. Mä koitan ajaa. Sykkeli. Testaa. Jos mä annan sulle tämän mikin, niin sä voit vähän kommentoida. Joo. Mites tähän nyt sanois? Ensimmäinen kuperkeikka tangon kautta ympäri viikonlopun aikana. Ihan hyvät oli toi full face. Joo, kaverilla on ihan hyvä tasapaino, ihan hyvä meininki. Niin se alun kaatumisen jälkeen. Joo, se alkoi vähän niinku vaarallisen näköisesti, mutta... Siinä ei se etujarru. Miten sä saa heitettyä takapää tuosta ympäri? Eturengas tökkäs tohon valtavaan esteeseen, mikä tossa on, niin eihän siinä muuta. Joo. Kommentois vähän kuperkeikkaa. Aika hätäinen peli, aika herkästi menin nukan kautta ympäri. Mä en taju miten se meni tolleen, kun mä oon kuitenkin ajanut niinku moottoripyörällä enduroa ja kaikkea. Mä en niinku kuvitellut, että se noin hätäisesti menee nukan kautta ympäri. Joo, yllätyksiä sattuu. No, jäikö kipinä? Ei, mä en pidä tästä fillarista. Mä tykkään pyörällä, mutta en mä kyllä tästä pidä. Tää on liian tällainen jotenkin kiikkerä tää vehje. Mä en pidä tästä. Etkä sä ole liian vanha mies? En tiedä, voi olla. Mä oon ajanut niinku sellaisella tavallisella maastopyörällä ja se on ihan nastaa, mutta tästä mä en pidä. Mutta tää näyttääkin just sellaiselta tää fillari, ettei tää ollut makea mennä. Mutta mä haluaisin koittaa, kun tää Aki yllytti mua. Joo, ja reipas veto oli ja tosi hieno kuperkeikka. Joo, se oli varmaan hyvä. Onneksi sait sen. Se oli hieno. Mä lupaan nyt yrittää perästyä. Sä saat. Mutta sä sait kyllä dramaattisuudesta sit taas kaikki pisteet, että niinku taiteellinen vaikutelma, voitto meni tänne toiselle puolelle, mutta sä sait kyllä tän niinku sporttisen, atleettisen voiton tänään. Joo. Päästätkö meidät lähteä kotiin?
ladille ja teillä on joku kenttä tossa. Miten siinä touhutaan? No me on laitettu tuommoinen samanlainen kenttä kuin maailmanliigapeleissä ja muutenkin maajoukkueilla käytössä. Taraflex-lattia ja laitamainokset, niin siinä pääsee lapset kokeilemaan, että miltä tuntuu lyödä iskulyöntiä tuosta verkon yli. Samalla lailla kuin maajoukkuepelaajat lyö kovia iskulyöntejä verkon yli. Siellä näyttää olevan nytkin paljon porukkaa. Onko tää jo tähän mennessä riittänyt, kun täällä oli vissiin lasten olympialaisetkin? Joo, eilen oli 800-900 lasta tässä lasten olympialaisissa käymässä ja tänä aamuna saman verran 800-900 on nyt perjantai-aamuna ja nämä varsinaiset messut alkaa puolilta päiviä, että tähän mennessä jo, vaikka ei Go Expo ole edes alkanut, niin silti on jo ollut paljon kokeilijoita tässä osastolla. Todella tyytyväisiä ollaan kyllä kävijämäärään. Se näyttää, että lentisbuumi on selkeästi kasvanut nyt tässä viimeisen vuoden aikana muutenkin ja sitten ilmeisesti tuo kävijämäärä viittaa samaa. Joo, tää on kaikkien lajien osastolla on paljon kävijöitä, kun tässä Olympiakomitea on jakanut sellaisia passeja, että kerää mahdollisimman monella rastilla kun käy, niin voit osallistua sitten heidän arvoonta, että se on ollut hyvä idea heiltä, mutta kyllä täytyy sanoa, että tämä lentopallo niin selvästi kiinnostaa silleen lapsia niin aikaisempaa enemmän ja sitten myöskin on haluttu tämä iskulyönti tuoda sen takia, että näytetään se, että ei tämä niin lentopallo niin vaikea ole kuin mikä on ehkä monella mielikuva, että tuossa pääsee niin ilman pitkää opetusta pääsee kokeilemaan miltä se iskulyönti tuntuu, kun pidetään palloa kädessä ja siitä lyödään palloa yli. Miten teillä on viikonloppuna ohjelmaa tässä tiskillä? No meillä on jatketaan samaa, että lapset pääsee, ketä tulee niinku Go Expo vanhempiensa kanssa, niin pääsee kokeilemaan iskulyöntiä, mutta sitten meillä tulee esimerkiksi tänä iltapäivällä tulee Toni Kankaanpää korsonvedosta haastatteluun ja sitten sunnuntaina tulee korsonvedon tuoreita maajoukkueen miehiä Antti Wallin ja Karkylauts tulee haastatteluun tuohon Pepe Jürgensin haastatteluun tuohon päälavalle. Selvä, kiitoksia.